Caruna on Suomen suurin sähkönsiirtoyritys 20% osuudella Suomesta. Sillä on 650 000 yritys- ja yksityisasiakasta. Caruna työllistää 310 henkilöä suoraan ja 1800 henkilöä välillisesti eri puolella Suomea. Caruna perustettiin vuonna 2014, jolloin se irtautui Fortumista. Caruna on erittäin iso velkasalkku, joka on merkittävässä roolissa meidän liiketoimintaan. Treasury-sopimusten hallinnointi ilman asiantuntevaa järjestelmää on erittäin riskialtista ja vaatii todella paljon manuaalista työtä. Päädyimme valitsemaan CGI:n, joka pystyy toimittamaan Treasury-järjestelmän meille erittäin nopealla aikataululla ja SaaS-ratkaisuna. Toimitus tehtiin uudella Twin Boost-menetelmällä, joka mahdollistaa järjestelmän käyttöönoton vieläkin nopeammin. Twinin myötä nyt kaikki rahoitussopimuksia koskeva tieto on yhdessä ja samassa paikassa. Saimme toimitusvarman end-to-end-prosessin rahoitussopimusten hallintaan. Tämä kattaa rekisteröinnin, ylläpidon, kirjanpidon ja raportoinnin. Meillä on aina ajantasainen tieto sopimusten positioista ja riskeistä. Tavoitteena oli löytää tuotepohjan ratkaisu konsernin rahoitusjärjestelmäksi. CGI vastasi erittäin hyvin tarpeisiimme. Lisäksi Twin oli hinta- ja laatusuhteeltaan erinomainen ratkaisu. Työskentely CGI:n kanssa on ollut helppoa ja vaivatonta. Seuraavaksi vuonna 2016 otamme käyttöön Twinin integraation kirjanpitojärjestelmään. Sen myötä saamme kaikki rahoitusviennit jatkossa kirjanpitojärjestelmään ilman manuaalista työtä.